Moikka! Perjantaista sunnuntaihin on yhdessä vesille viikonloppu. Maija viettää sen kisoissa. Meillä on nyt tämän kesän ekat kisat Downtown Sailing Week, mikä on tosi hauskaa ja siellä suuri osa maajoukkoista osallistuu. Ja toivottavasti tekin menette vesille ja otatte kaverit mukaan. Voit jakaa yhdessä vesille tunnelmiasi koko kesän ajan somessa. #yhdessävesille, #vastuullisesti.